Hei, moikka kaikille ja tervetuloa Digital and Interactive Teaching and Learning-kurssille. Mun nimi on Julia Kuitunen ja mä työskentelen täällä Turun yliopistossa meidän yliopistopedagogiikan keskuksella. Käydään tässä tallenteessa läpi meidän opintojakson osaamistavoitteet sekä sitten toteutustavat ja aikataulu ja muita muutamia hyödyllisiä asioita näin kurssin alkajaisiksi. Aloitetaan tosiaan noista kurssin osaamistavoitteista ja nämä osaamistavoitteet on tosiaan jaettu 4 osaan. Ja tavoitteena olisi tämän kurssin käytyänne te osaatte tulkita ja ratkaista tyypillisiä opetus- ja ohjaustilanteita ja niissä esiin nousevia kysymyksiä sekä perustaa teidän päätökset korkeakoulupedagogiikan tutkimustuloksia ja teorioihin. Toisena tavoitteena on, että ymmärrätte vuorovaikutuksen merkityksen oppimisessa sekä sitten osaatte ottaa sen huomioon omaa opetusta suunniteltaessa ja toteuttaessa. Kolmantena tavoitteena meillä on kurssilla, että osaatte keskustella korkeakoulupedagogisista kysymyksistä ja pohtia erilaisia näkökulmia, teorioita, tieteenalakohtaisia erityispiirteitä sekä sitten ympäristö- ja sen toimijoiden erilaisia tilanteita. Neljäntenä tavoitteena meillä on kurssilla se, että osaatte kiinnittää huomiota opiskelijoiden hyvinvointiin sekä tietysti myös omaan hyvinvointiinne ja muiden teidän työyhteisön jäsenten hyvinvointiin. Nämä 4 tavoitetta kannattaa pitää mielessä läpi tämän kurssin eri tehtäviä tehdessä. Siirrytään seuraavaksi noihin kurssin toteutustapoihin. Tämä kurssi on tosiaan laajuudeltaan 3 opintopisteen laajuinen, joka vastaa sitten noin 81 tuntia opiskelijan työtä. Tässä seuraavassa osassa olen jakanut nämä kurssin osatehtävät tai suoritustavat osioihin ja laittanut tuonne perään tuommoisen suuntaa antavan tuntimäärän, mitä voisi ajatella, että jokaisen kokonaisuuteen menee. Ja nämä on tietysti nimenomaan suuntaa antavia, eli jollain saattaa mennä hiukan enemmän kuin toisella aikaa näihin ja jollain vähemmän. Mutta tosiaan kurssiin kuuluu luentotallenteiden katsominen itsenäisesti sekä sitten kurssilla jaettavaan kirjallisuuteen perehtyminen. Lisäksi kurssiin kuuluu osatehtävää, joka on nimeltään My Day as a University Teacher, reflektiotehtävä, ja tähän onkin varattu selkeästi eniten aikaa tälle kurssille. Tähän reflektiotehtävään liittyy myös vertaisten tehtävien lukeminen sekä sitten vertaispalautteen antaminen, johon siihenkin on varattu aikaa ihan hyvin. Näiden jälkeen teidän on mahdollista osallistua pienryhmätapaamiseen, ja tätä pienryhmätapaamista varten tehdään ennakkotehtävä, joka palautetaan sitten tuonne Moodleen ennen tätä kyseistä tapaamista. Lisäksi kurssin osasuorituksiin kuuluu aloitus- ja lopetuskysely ja niihin vastaaminen. Kurssi arvioidaan tosiaan asteikolla hyväksytty, hylätty, ja hyväksytty suoritus edellyttää näistä kaikista osatehtävistä suoriutumista hyväksytysti. Mennään seuraavaksi kurssin rakenteeseen. Tässä on nyt kaaviomallissa, mitä kaikkea tähän kurssiin kuuluu. Eli tässä on käytännössä ne osat, mitä teidän täytyy kurssin aikana tehdä ja missä järjestyksessä. Ihan ensimmäisenä pääsette vastaamaan tuohon kurssin aloituskyselyyn. Sen jälkeen päästetään reflektiotehtävän pariin ja sitten antamaan palautetta vertaisillenne sekä lukemaan sitten muiden tehtäviä. Kolmantena osana pääsette valmistautumaan pienryhmätapaamiseen ja tekemään lyhyen ennakkotehtävän siihen tapaamiseen valmistautuessa. Neljännessä osassa pääsette vastaamaan kurssin päätöskyselyjä. Nämä osaset, kun saatte pakettiin, niin kurssi on teidän osalta suoritettu hyväksytysti. Hiukan tarkemmin kurssin aikataulusta vielä, eli tämän reflektiotehtävän osalta niin voitte valita täältä kurssin aikataulusta, milloin haluatte palauttaa sen teidän oman reflektiotehtävän. Ja nämä deadlineit näille reflektiotehtävillä on aina kuun puolessa välissä. Ja tämän tehtävän voi tosiaan palauttaa joko suomeksi tai englanniksi. Ja tosiaan siihen vertaispalautteeseen osallistutaan sitten sillä samalla kielellä, millä sen oman tehtävän on palauttanut. Vertaispalautteesta sen verran, eli vertaispalautteeseen teillä on varattu noin 2 viikkoa aikaa, eli silloin saatte lukea muiden ryhmäläistenne tehtäviä ja sitten antaa niistä lyhyet palautteet ohjeiden mukaisesti tuolla Moodle-alueella. Sitten kun tämä vertaispalautevaihe on suoritettu hyväksytysti, niin voitte valita tosiaan tuon pienryhmän, mihin osallistutte ja tehdä sen pienryhmätapaamisen ennakkotehtävän ja palauttaa sen. Näihin pienryhmätapaamisiin ei tarvitse ilmoittautua etukäteen, eli riittää, kun teette sen ennakkotehtävän ja palautatte sen sille osoitettuun kansioon tuolla Moodle-alueessa. Ja näissä tapaamisissa tarkoitus on keskustella pienryhmissä, eli aktiivinen osallistuminen näiden aikana on hyvinkin suotavaa, ja myöskin kameran käyttö on vaatimus näihin tapaamisiin osallistumiseksi. Jos tähän liittyy on kysyttävää, niin mulle voi vaikka laittaa erikseen viestiä vielä, jos haluaa tähän tarkentaa jotain. Mutta sitten tämmöinen asia, mikä nousi viime lukuvuonna esille useampaan otteeseen kysymysten muodossa, niin tällä kurssilla tosiaan keskeistä on pohtia näitä meidän kurssin tehtäviä
teidän omakohtaisten kokemusten kautta. Ja tämän vuoksi nämä kaikki kurssilla tehtävät, reflektiotehtävät on ideoitava ja kirjoitettava itse. Ja nämä reflektiotehtävät auttaa teitä pohtimaan teidän omaa opettajuutta suhteessa näihin oppimistutkimuksen keskeisimpiin teorioihin, ja sen takia generatiivista tekoälyä tai erilaisia tekoälysovelluksia ei ole mielekästä käyttää ideointiin tai tekstien tuottamiseen tällä opintojaksolla. Generatiivista tekoälyä voi halutessaan käyttää itse kirjoitetun tekstin kielenhuoltoon, eli se on sallittua tällä kurssilla, mutta pitäkää siinäkin mielessä, että tämä on yliopistopedagogiikan kurssi, eli ei kielikurssi, eli minkään teidän kieliopin ei tarvitse olla täydellistä, mutta tietysti ymmärrettävää muiden kurssilaisten ja meidän opettajien näkökulmasta. Joo. Sitten ehkä ikävämpään aiheeseen, eli mikäli sitten jossain vaiheessa tämän kurssin aikana meillä opettajilla herää epäilys siitä, että tekoäly olisi hyödynnetty jollain tavalla epätarkoituksenmukaisesti, niin edetään sitten jommalla kummalla näistä seuraavista tavoista. Eli me keskustellaan opettajina opiskelijan kanssa ja mahdollisesti voidaan pyytää opiskelijaa tiivistämään tämä kyseinen kirjoitustehtävä ja sen sisältö suullisesti tapaamisessa. Toisena vaihtoehtona on sitten se, että tämä koko kirjoitustehtävä tehdään uudestaan ja palautetaan sitten seuraavana mahdollisena palautusajankohtana. Ja mikäli opiskelija sitten toistuvasti jättää noudattamatta näitä kurssin ohjeistuksia tekoälyn käytöstä, niin noudatetaan ihan noita Turun yliopiston vilppiohjeita siinä tapauksessa. Mutta mennään sitten seuraavaan kohtaan. Itse asiassa joo, tänne on näköjään uponnut väliin tämmöinen, mutta tämä on itse asiassa se kohta, milloin me nähdään teidän kanssa kasvatusten ensimmäisen kerran. Eli ennen tätä 3. osiota kaikki työskentely tapahtuu tuolla Moodle-alueella. Eli vasta tuolla 3. osiossa päästään sitten pienryhmätapaamisten muodossa tapaamaan toisemme kasvatusten. Sitä odotellessa. Lisäksi haluaisin mainita ehkä tämän, eli nämä kyseiset opinnot on osa meidän yliopistopedagogiikan 60 opintopisteen kokonaisuutta, ja tässä on vielä kaaviomuodossa, jotta hahmottaa hiukan paremmin, että mihin nämä kyseiset opinnot sijoittuu. Eli näiden opintojen jälkeen teidän on mahdollista jatkaa opintoja eteenpäin. Ja tosiaan tällä hetkellä nämä ykkösosion opinnot on tarjolla englanniksi ja avoimen yliopiston kautta myöskin henkilökunnalle sekä muille mahdollisille halukkaille sekä sitten väitöskirjatutkijoille ja yliopiston henkilökunnalle. Toisen ja 3. osion opinnot on sellaisia, mihin täytyy erikseen hakea opinto-oikeutta, eli niihin on tietyt sisäänpääsykriteerit ja niistä lisätietoa, jos haluatte lukea, niin löydät tuolta PEPistä ja Turun yliopiston intranetistä. Ja jos kurssin aikana missään vaiheessa tulee mitään kysyttävää, niin mä vastaan kurssin sisältöön liittyvistä asioista, ja jos teillä on opintohallinnon näkökulmasta jotain teidän omiin suorituksiin tai opinto-oikeuksiin liittyviä kysymyksiä, niin Turun yliopiston henkilökunta sekä sitten avoimen yliopiston opiskelijat niin voi olla yhteydessä avoimen yliopiston henkilöstöön, ja sitten väitöskirjatutkijat puolestaan sitten tuonne tiedekunnan puoleen, sieltä Anni Mäki vastailee teidän kysymyksiin. Mutta tässä oikeastaan kaikki, mitä oli tarkoitus käydä tällä aloitusinfolla läpi, eli jos teillä tulee missään vaiheessa mitään kysyttävää, niin laittakaa viestiä. Muussa tapauksessa nähdään sitten tuolla pienryhmätapaamisissa siellä reflektiotehtävän jälkeen. Moi moi!